Teillä oli tuossa esitys. Jännittikö ennen esitystä? Ja... No jännitti, mutta silleen hyvällä tavalla. Pieni kierve. No niin, ehkä pikkasen sitä ennen, mutta sitten kun sinne pääsin, niin sitten se oli vaan. Niin. No niin. Entäs sit, nyt tämän esityksen jälkeen, minkälainen fiilis? Heti suoraan melkeinpä lavalta tullut pois ja nyt sitten suoraan haastatteluun. Mikä fiilis nyt on? Ihan törkeen hyvä. Meillä meni, mä oon tosi ylpeä ainakin, meillä meni mun mielestä tosi hyvin. Joo, oli kyllä tosi hyvä meininki, tai oli hauska tehdä ja oli... Niin oli, kaikki meni tosi hyvin, just täydellisesti. Ei tullut mitään mokia? Ei vitti kuitenkaan sanoa, että aina tulee jotain mokia, mutta kaikki meni tosi hyvin. Ei mitään hirveätä. Niin. Niihin mokiin on jotenkin varauduttu. Niin... Joo, et ei haittaa, vaikka tulee joskus mokia, kyllä me ollaan varauduttu siihen. Ja kompataan toisiamme. Ootte sitten kuinka pitkään näytellyt? Tää on mun kolmas vuosi. Neljäs tai viides. Tää on mun seitsemäs vuosi. Joo, eli aika pitkään kuitenkin. Konkareita jo. Joo, koskaan ei voi. Onks mitä teatteri merkitsee teille? No, tosi paljon, tai niin kuin mä haluaisin siitä kyllä tulevaisuudessa ammatin. Jossain elokuvassa näytellä? Näytellä teatterissa. Teatterissa? Joo. No kyllä mulle kanssa teatteri on aina ollut tosi tärkeä juttu, että se on kuitenkin semmoinen osa, millä voi niinku tuoda itseään, niinku ilmaista itseään ja tälleen, että kyllä se on mullekin tosi tärkeä ollut aina ja tulee aina olemaankin. Joo, ja kyllä mäkin uskon, tai siis toivon, että tässä tulee joskus ammatti, että ihan sillä pohjalla mennään. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.